Valmista. Koirat on kopessa, siihen liikkeellä. Tapahtunut, ja sieltä tullaan. Ykkönen selvästä johdosta, hieman koukkaampana, voimakkaampana. Kakkonen juoksee vielä ehkä liikaa tuolla ulkona, mutta ykkösellä on kyllä hieno veto päällä. Eroa on jo 30 metriä. Siinä on jo Kreinäistä liikettä Punkarinissa koirien juoksussa. Ykkönen johdolla 1 ja 2. Juoksu hyväksytty.